ja tervetuloa tänne Kimoralla Maaritin videopodcastin jaksoon numero 22. Tai viimeksi ollaan julkaistu semmonen video, jossa olen Annin kanssa yhdessä teen sieltä neuleleiriltä videota, mutta tää on nyt niinku tämmönen ehkä virallinen jakso numero 22. Okei, eli me olen Maarit ja tämä on minun videopodcast, jossa kerron pääasiassa käsityöhommia neulomisesta, ompeluun, korujen valmistukseen ja kaikkia mahdollista siltä väliltä. Nyt on ollut pääasiassa tietenkin nämä ehkä neulomishommat, koska niitä on niin helppo aina tehdä joka paikassa. Nytkin täällä on yksi kesäneuletyö mukana. Nyt onkin täällä Oulussa tämmöisellä työssäoppimisjaksolla täällä Boutique-Frillalla ja ajattelin tässä kuvata nyt, kun on aikaa ja rauhallista täällä. Viimeksi kun tein sen oman videon, niin olin lähdössä sinne Viron reissulle Saaran kanssa ja sehän oli semmoinen aika pikainen reissu, että yöjunalla mentiin ja seuraavalla yöjunalla jo tultiin pois. Ja nyt mulla onkin kotona Viron villat pestynä. Käytiin siis 3 paikassa siellä Virossa. Semmoisella lankatehtaalla, joka haisi aika kauhealle, kun siihen mentiin siihen tehtaan tiloihin. Semmoinen aika vanha pienehkö rakennus, jossa sitä villaa ilmeisesti kehrättiin ja värjättiin. Siellä haisi semmoinen joku koneöljy tosi voimakkaasti siinä rakennuksessa. Ja siellä yritin niitä villojakin haistella, että haiseeko nekin. No kuitenkin siinä sitten muutaman vyyhdin ostin niitä villoja ja niiden villalankojen lisäksi sitten huovutusvillaa eri väreissä. Nythän mulla ei tietenkään ole täällä mukana mitään niistä, mutta katson, että julkaisenko tämän videon jo nyt täällä vai huomenna kun menen kotiin. Niin voi lisäillä niitä kuvia. Mutta tosin ne villalangat sitten haisi niin pahasti sille jollekin koneöljylle. Ilmeisesti siellä kehräyksessä niihin lankoihin sitten jotakin haisevaa tarttunut. Että ensin etikkaveessä niitä huuhtelin ja ei se haju lähtenyt mihinkään. Ja sitten ajattelin, että no ei, haluan kuitenkin pessä niitä ennen kuin alan tekemään niistä mitään. Niin lähti likaista vettä, tai ensin ajattelin, että se on sitä likaa, niin kuin varmaan ehkä olikin. Mutta sitten useamman huuhteluveen jälkeen ja pesen, että laitan pesuainettakin sinne useampaa kertaa, niin täytyy kyllä sanoa, että kyllä se oli niin kuin väriainetta, mitä siitä langasta lähti. Sitten vielä lopuksi aika reilulla etikkaveellä niin laitoin vielä likoamaan reiluun etikkaveteen, niin sitten täytyy sanoa, että no, varmaan se haju siitä hälveni. Nyt ne jäi sinne kotia ulos vielä roikkumaan, kuivumaan ja tuulettumaan. Vähän jännittää, että jotenkin se meni kikkaraiseksi se lanka, että mitähän siitä tulee. Että saanko ne edes vyyhiltä sitten kerittyä, miten jotenkin muuten tuntui sekin, että ne oli aika pitkiä vyyhtejä. Et pitää katsoa, että saanko mies niille vyyhinpuille sen. Aloin vaan epäilemään, että onko se niin pitkä vyyhti, että riittääkö ne minun vyyhinpuut siihen vyyhtiin. No, se kohta varmaan selviää siellä kotia päinkö pääsen sitten. No sitten käytiin suklaatehtaalla. Hinnat kyllä oli aika kovia, että täytyy sanoa, että sieltä ei nyt sillä lailla kovin paljon tullut ostettua. Semmoiset tuliaissuklaat lapsille otin siitä suklaatehtaalta ja ihan tosi hyvä suklaahan se oli.
ne Kalev-merkkiset suklaat ja sitten käytiin vielä tuolla Karnaluksissa. Sinne olisi tietenkin saanut enempi aikaa varata, mutta se mitä siihen oli suunniteltu, niin aika hätäinen reissu se oli siinäkin pysähtyä. Ja voi herra jestas, että jos siellä et ole koskaan käynyt, niin kyllä siellä tulee ehkä valinnan vaikeus. Melkein pitää tietää, että mitä meet hakemaan. Ja siinäkin vaan mietin, että esimerkiksi katsoin semmoisia kukkarokehyksiä ja jotakin koristenauhoja, että no ei nekään niin minusta mitenkään halpoja ollut. Ettei sinne niin kyllä halvan hinnan perässä. No ehkä ne villalangat oli ehkä halvimmat, mutta vähän tuntuu, että kuinkahan karheaa se lankakin oikeasti on. Ja kun sehän ei ollut Virossa ne lampaat, että en tiedä mikä systeemi niillä on siinä, että miten ne niin halvalla myyään. Mutta ainakin haisevaa lankaa saat matkaa. Että kyllä ehkä alkoi tuntumaan siltä, että no Sulovileni oli reissussa. Että ehkä kuitenkin mieluummin ostasin niitä kotimaisia hyviä lankoja, jotka on vielä pehmosia ja tiedät missä ne on tehty ja miten ne on tehty. Lampaatkin, mistä ne villat tulee. Mutta pitää kokeilla, niin tietää sitten sanoa ja vertailla. Semmosia. Mutta olipa kyllä semmoinen aika pikainen reissu ja kyllä sinne täytyy sitten varata enempi aikaa, jos joskus on lähössä, niin kerkeää. Siellä kuitenkin Virossa olisi monia paikkoja, monia muitakin paikkoja, mitä olisi kiva käydä kattelemassa. No sitten meillä oli sillä samalla viikolla Neuleleiri Haaparannalla ja siellä oli 40 ihmistä, täysleiri siis. Ja oli taas tosi mukavaa ja rentoa meininkiä ja nythän meillä oli tällä kertaa kehräystä siellä myös. Ihana Sirkku piti siellä kehräystä ja oli kyllä kiva nähdä, että no siellä oli yksi rukkikin mukana, tai siis Sirkun rukkien lisäksi rukki oli jollakin mukana ja värtinällä kehräystä siellä harjoiteltiin ja valmistakin tuli. Et ihan onnistunut homma. Ja sitten saatiin vielä tehdä niitä silmukkamerkkejä. Onkohan mulla siitä kuvaa tai no sitten jossakin vaiheessa pitää esitellä, jos sen tähän nyt saa lisättyä. Mutta sekin oli tosi kiva huomata, että nyt mulla karkaa silmukka. Noin. Että niitä hopeatöitä voi tehdäkin aika yksinkertaisilla välineillä, ihan käsityökaluilla, että sähköä ei oikeastaan tarvita siihen hommaan ollenkaan välttämättä. Niin olisi kyllä kiva tehdä semmonen, eli tein semmoisen pienen silmukkamerkin, mutta olisi kiva tehdä sitten vaikka joku semmoinen oma hopeinen solki, jonka saisi sitten niihin omiin suunniteltuihin ja ommeltuihin vaatteisiin sitten lisättyä. Vähän niin kuin semmoista omaa, ei kansallispukua, vaan semmoista pitäjän pukua sitten kasattua. Tässähän kruunaisi kaiken. Mutta mukava kokeilla erilaisia käsityömenetelmiä ja tuommoisessa pääsi helposti sitäkin testaamaan. Muutenhan pitäisi varmaan mennä jollekin ihan hopeatyökurssille. Mutta se oli tosi mukava. Sattui siellä yksi kommelluskin sitten. Ehkä olette saattanut nähdä, jos seuraatte jotakin ketä siellä Haaparannalla on ollut, niin yksi pöytä siellä notkahti. Varmaan oli niin huippuherkut lounaalle tulossa, mutta kyllä niistäkin sitten selvittiin. Ravintolaan lähdettiin vaan syömään ja harmittaa tietenkin vaan sen lounaan valmistajan puolesta, että sinne meni hyvät sapuskat vähän hukkaan. Mutta kaikkia voi sattua. Eikä kaikkeen voi sillä lailla varautuakaan, mutta jääpähän muisto siitäkin varmaan. Sitten käytiin vielä avannossakin uimassa ja no nyt on lähtenyt Torniostakin jäät, että enää ei avantoon pääse, mutta ajattelin, että jos tässä jatkaisi sitä
kylmän veden uintia, niin ei ole sitten hirveää kynnystä. Kesälläkin yleensä halunnut, että vesi on lämmin ennen kuin sinne oikeasti lähtee uimaan. Ja sitten syksyllä voisi taas jatkaa niitä avantohommia. Mitähän mä tänne sitten laittanut? No sittenhän me oltiin Annin kanssa vappumarkkinoilla täällä Oulussa. Ja vitsit, että oli kylmä. Siis jäätävän kylmä. Vaikka Lapin ihmisenä ajattelisi, että no eihän sitä nyt eihän ollut edes pakkanen. Että miten voi niin paleltua, mutta varmaan olisi pitänyt olla joku kelkkapuku päällä tai miekinhän olen tuolta tunturin juurelta, että no eihän siellä ruukaat tuulakko tunturin päällä. Mutta tämä meri tekee vähän sama homma kuin Torniossa, että melkein aina tuulee tympeästi. Mutta se vappupäivä oli sitten kyllä tosi aurinkoinen ja sitten meinasi kyllä pallaa naamakin, että itsekin on vähän herkkä sille auringolle, niin olisi saanut laittaa sitä aurinkorasvaa, että vähän meinasi tuolta päivetystä tulla. Mutta kaikkien kivaan pääseekö oikeaan porukkaan löytää. Tulipa semmonenkin, en ollut koskaan ollut vappumarkkinoilla ja porukkaahan oliko pipoa, mutta kauppakin olisi voinut tietenkin vähän enempi käydä. Ehkä siinä näkyy tämä markkinatilanne niin kuin vähän kaikissa jutuissa. Mutta mukavaahan oli kyllä ja Annin kanssa siellä torilla. Ei sinne yksin varmasti olisi mukava mennäkään. Kaverin kanssa on kaikki paljon hauskempaa. Ikävätkin asiat. Joo, että ihan mukavia muistoja niistäkin sitten jää. Se oli semmoinen erilainen vappu tällä kertaa. Nyt on tällä viikolla sitten Torniossa semmoiset torniopäivät ja sinne ollaan menossa sitten muutaman tunnin myyntitapahtumaa tekemään, että sinnekin sen torniopaijan kanssa menen esille. Niin nyt on muuten se äänestys käynnissä siellä Utsjoen villasukkiin ja voi laittaa tuosta linkkiä ja kuvaa, jos kerkeää vaikka vielä äänestämään. Siellähän oli sitten yhteensä 7 sukkaa ilmoittautunut siihen kilpailuun. Aika erilaisiakin. Tosi erilaisia. Osa voisi olla semmoisia, että että siitä ei niinku selkeästi heti käy ilmi, että mihin se sukka niinku on suunniteltu. Mutta ehkä paikalliset voi ymmärtää paremmin, että jos siellä tietää tämmöiset, mitä ne oli, semmoiset kirkkotuvat. Ehkä oli kuvattu joihinkin sukkiin. Mutta siellä on siis äänestys menossa ja 3 eniten ääniä saaneet raati sitten valitsee niistä voittajan. Ja varsinaista päivämäärää ei ole ilmoitettu, että milloin se voittaja julkaistaisi, että sitä saa vielä vähän aikaa jännäillä. Mutta jos ne minun sukat ei siellä suosiota saavuta, niin niistä tulee sitten minun omat lappisukat. Ja niin kuin se yksi mulle sanoikin kun tuossa just mietin, että no eihän minun enää pitänyt mihinkään kilpailuihinkaan osallistua tai yhteen väliin ajattelin niin, että en mene enää tai mihinkään kilpailuihin osallistua, mutta yksi sanoikin sitten mulle, että no aikaansko osallistuu kilpailuihin ja sitten jos siellä ei voita mitään, niin sittenhän voit tehdä kirjan, että kun sulla on ohjeita jo valmiina kirjaan asti. Josta tulikin mieleen, että taian ottaa siellä koulussa vielä valinnaiseksi neuletyöt. Mullahan on nimittäin se yksi villapaita, se odottaa edelleenkin sitä ohjeen valmistumista, että jos se nyt tähän samaan syssyyn saisi siitäkin sitten hyötyä tuohon kouluhommaan, että
kirjoittelisi sen ohjeen siihen puseroon valmiiksi ja saisi senkin homman eteenpäin, koska siihen Ylitornion paitaan on koko ajan tullut kyselyitä tasaiseen tahtiin, että no olisiko tähän ohjetta olemassa. Ja sitten jotenkin ärsyttää itsellä, että no se ei ihan vielä ole valmis, mutta tuloillaan. Miten sitä tuntuu, että koko ajan on jotenkin kiire? Ehkä tämä kiire vähän hellittää, kun tämä kesä tässä alkaa. Mekin tuonne Svefille alan tekemään sitten työssä oppimisena ohjausopintoja ja siellä Saaran kanssa kaikenlaista kivaa kurssia tulossa, missä voin olla apuna ja siellä pääsen suorittamaan sitten niitä ohjausopintoja. Että tässä kesän aikana saan eteenpäin niitä omia koulujuttujakin ja piirtäminen ja maalaaminen ja mikä se sitten oli, kestävä kehitys, jotakin tämmöisiä kouluhommia sitten kesän aikana. Ja sitten siellä on Rovaniemen vanhat markkinat ainakin tulossa, mihin on tarkoitus lähteä ja kaikkia kivaa. Eikä tiedä mitä tässä kesän aikana kerkeää kehitellä. Tässä just vähän niin kuin ruikutin, että joo, aika hauskaa, että itseä pidän mukaan semmoisena positiivisena ihmisenä ja enempi niin kuin semmoisia mukavia asioita tuo esille. Mutta sitten kyllä huomaan itsekin, että ei hyvää päivää, koko ajan jotenkin semmoinen siis heikko itsetunto pistää niinku miettimään, että no onko minusta sittenkään mihinkään tai onnistunko näissä hommissa ja siis semmoista kummallista. Mutta se on varmaan niin sisäänrakennettu tuonne jonnekin, että ja semmoiseen kasvanut koko elämän, että ei pidä niinku liikaa ylpistyä niinku jostakin omista osaamisista, mutta se on vähän vanhanaikaista ajattelua kyllä semmoinen. Ja itsekin kun haluan enempi tuoda just tätä positiivista puolta esille, niin, mutta sitten kyllä perheenjäsenet ja joku hyvät ystävät joutuu vähän kuuntelemaan semmoista nurjaa puolta siitä, mutta onneksi on semmoisia ystäviäkin, jolle voi vähän avata tätä heikompaa puolta. Ja sieltä kyllä saa sitten kannustusta ja sanoinkin, että sitten kun oikein alkaa ärsyttää, niin potkassa sitten, että nyt loppu tuo itsesäälissä rypeäminen, että koitapa nyt olla jonakin. Mutta kyllä sitä varmaan vähän vielä etsii tätä omaa juttua, että mikä tässä on. Eihän tavallaan mihinkään kiire ole, mutta tässä voi kohta tulla semmoinen hetki, että jotakin liikkuja olisi hyvä tehdä. Jos aikoo iskeä, niin kohta on semmoinen sopiva sauma tulossa, luulisin. Mutta tässä on hyvä tehdä suunnitelmat, niin sitten on valmiina toimimaan, kun oikea aika tulee. Ja pääasiahan olisi, että nauttisi siitä, mitä tekee. Mutta kun minä oikein tiedä, mitä minä haluaisin tehdä. Minä haluaisin tehdä niin kaikenlaista. Mutta varmaan sitä löytää sitten sen oman tekemisen ja tyylin tehdä sitä omaa juttua. Meillähän oli se tsemppikalikin menossa sinne vuoden loppuun asti. Mikäpä olisi sinun tsemppikali? Sehän voi olla niin kuin jotakin semmoista erityistä, mitä on halunnut itselle laittaa ja tehdä. Kun nyt tuntuu, että kaikilla on joku ihme vimma. Tämä on nyt vähän hankala kohta, kun mä otin sen silmukkamerkin pois, kun se paino niin paljon, niin näytti ihan niin kuin tähän neuleen, tähän silmukkamerkin kohtaan olisi alkanut tulemaan semmoinen
ura, niin vaihoinkin tuommoisen langan pätkän tuohon merkiksi. Niin katsotaan auttaako se asia, ettei tule semmoista ihme juovaa tuo. Niin, kun kaikki ihmiset on ollut jotenkin kummallisesti, että kaikenlaisissa ostolakoissa. Tietenkin on sillä järkevää, ettei ihan vaan se huvin vuoksi. Alkoikohan tuo aurinko nyt paistamaan niin paljon tuolta, että miten tässä käy? Miten tässä käypi? Minä vähän peruutan. Että ihmiset ajattelee, että no ei osteta mitään. Mutta tiedättekö, että on hirveän paljon pienyrittäjiä, jotka on aika ahtaassa tilanteessa, että ehkä ennemmin kannattaisin sillai ihmisiä miettimään, että mikä on semmoinen erityinen juttu, mitä et ole raskinut aikaisemmin ostaa. Että sijoittaisikin sen rahan johonkin laadukkaaseen semmoiseen vähän niin kuin luksusjuttuun, jota ei ole aikaisemmin raskinut ostaa, mutta nyt sijoittaisi sitten ennemmin siihen laatuun kuin määrään. Tai tietenkin, että no mikä se on se tarve, että jos tarvii vaikka paljon sukkia, niin sitten halvempaa sukkalankaa, että saa paljon sukkia, mutta jos haluaa vaikka ennemmin tehdä yhden laadukkaista langoista vaikka paijan, niin nyt jotakin aivan semmoista superihanaa itselle, josta tulee hyvää mieli. Tai jollekin toiselle, että jos itselle ei ole tarve, niin jollekin toiselle tärkeälle ihmiselle vaikka jotain ihanaa. Mulla on täällä tulossa tämä Sulotee kesäpaita. Elikkä Anni tuolta Boutique Frillasta, eli Sulosopin Anni, joka värjää myös lankaa Sodankylässä, niin on suunnitellut sen nimisen paidan kuin Sulotee. Eli ihan perus lyhythiäinen paita, johon tulee siihen helmaosio sitten pitsiä. Ja mulla on nyt tämmönen Sachemeyerin Denim Tweed lanka siihen tulossa. Ja tämä paita aloitetaan täältä pääntieltä. Tämä ohje julkaistiin tuolla Rovaniemen kädentaitomessuilla ja tähän on nyt lankoja ja tarvikepaketteja ostettavissa täältä Oulun Boutique Frillalta, Kirkkokatu 2 tai sitten boutiquefrilla.fi sieltä verkkokaupasta. Täällä puolellahan se on. Nyt en tiedä, miten tämän meidän valaistuksen kanssa käy, mutta täällä alkaa olla jo nyt. Mennään täällä kainalon alta tuon verran jo tehty. Ehkä me kesäksi paijan tästä saa. Tehdään tämän valaistuksen kanssa menee. No voi olla, että tästä ei tule hirveän pitkää videota, mutta tämmönen kesäpaita tulossa. Ja no, yhdet lapasetkin oli valmiina, mutta nyt ne on tuolla jossakin. Mutta semmonen oli, mitä mä olen tänne kirjoittanut, itekään saa selvää. Eikö joo, sitä silmukkamerkistä. Joo, tässä on tämä kesäpaita tuloillaan. Vielä tässä on aika paljon neulottavaa, koska tässä on suhteessa aika paljon silmukoita siihen nähden, mitä normaalisti paitoja tehnyt, niin tätä saa vielä kivasti tehdä. Koulussa ollaan menossa siellä paitahommassa. Sitä saisi alkaa. Nyt tässä tulee helatorstai välissä ja
enää ei olekaan ihan pari viikkoa tätä kouluhommaa, mutta pitäisi saada sitäkin eteenpäin. Saisi vaikka sinne Rovaniemen vanhoille markkinoille sen omatekoisen paidan, niin olisipa kiva sen asun lisäksi. Mitä sulla on suunnitelmia kesälle? Mulla olisi semmonen kyllä tosi kiva juttu, mihin haluaisin osallistua, mutta tuolla Kuusamossa nimittäin on semmoista lapikkaan valmistusta. Ja se kestäisi viikon se koulutus tai opetus siellä. Ja tietenkin, kun se olisi niin kaukana täältä meiltä päin, että jos tarvii majoituksen ja ruokailut ja materiaalit ja kaikki, niin tulee aika kalliit kengät, paitsi sitten sain viisaamilta kuulla, että eihän sitä sillä lailla voi miettiä, että sittenhän minä osaisin tehdä niitä itsekin niitä kenkiä. Toisaalta se olisi semmoinen vähän niin kuin itsensä kouluttamista ja semmoiseen omien taitojen kartuttamista ja sillä semmoista omaa pääomaa kasvattaisi sillä. Ja se olisi kyllä tosi mielenkiintoista, koska silloin kun me oltiin siellä viime kesänä kengänvalmistuskurssilla täällä Oulussa, mutta ne oli kangaskengät ja siinä vähän vioin jo sitä valmistusvaiheessa, kun kuulin, että käytetään softshell-kangasta sinne vuoreen, niin tuntuu vähän ihmeelliseltä, että no mitä, että sehän on semmoinen muovipussi, että ei se sitten hengitä se kenkä. Ja niinhän se on, että jos on yhtään lämpimämpi päivä tai semmoinen ihan normaali kesäpäivä, niin se kenkä on vähän liian kuuma. Että ehkä tämmöiseen kevääseen ja syksyyn sopiva. Mutta nahkakenkä on kyllä siinä mielessä aivan mahtava se materiaali, että noita omia kenkiä, jos tuossa katsoin noita lapikkaita, jotka on siis Keron valmistamat perinteiset lapikkaat, niin ne on nyt muovautunut sellainen minun jalkaan. Just näkee, että no se on vähän niin kuin levennyt se lestin kohta siitä tai lestin kohta. Mikä se semmonen kohta. No kuitenkin. Ja nyt sitten just rasvasinkin ne tässä pari päivää sitten, että suojakerros tulee siihen pintaan, niin pysyy vähän parempana se nahka. Mutta nahka olisi kyllä se materiaali, mitä itse haluaisin työstää ja opetella. Ja tuntuu, että ei se kengän valmistus siellä niin vaikeaa ollut, mutta se olisi niinku semmoista, jota ei kaikki tee. Ne olisi kiva kyllä semmosia vähän niinku semmoisiin perinteisempiin työmenetelmiin opetella. Mutta mikä se tulee olemaan se oma juttu. Mie vähän luulen, että mie en vaan ihan yhtä ja ainoa pelkkää yhtä juttua niin jaksa sitten sillai työstää, vaan että pitää olla vähän vaihtelua. Että jännä nähdä, mihin tää polku vie. Kauhean vaikea, kun tämmöstä kimaraa, haahuilua sinne ja tänne. Oishan se helppo, kun olisi selkeästi yksi intohimo ja sitä kohti vaan menisi, niin tietäisi ainakin mitä tekisi, mutta toisaalta kaikki ovet on avoinna. Että on tässäkin niin kuin aina puolensa. No, nyt minä ehkä lopetan tää höpöttämisen ja jatkan tätä kesäpajan neulomista ja huomenna sitten vielä Boutique Frillalla ja illaksi kotia. Ja katsotaan sitten taas seuraavaa videota. Toivottavasti ei tule nyt niin pitkää pätkää, että kerkeäisi tässä toukokuussa vielä kuvailla ja kertoa teille yhdestä EcoPrint-kurssista. Sekinhän oli tässä välissä, mutta se oli kyllä tosi mielenkiintoinen juttu ja kans semmonen, että sitä ei kaikki tiedä tai ole kokeilu, että siinäkin on paljon mielenkiintoista opittavaa. Ja kohta alkaa kasvit kasvamaan, niin saa tuolta ihan tuoreita kasveja sitten siihen hommaan, niin tulee hyviä ekoprinttauksia.
Mutta kiva, jos katsoit tänne asti ja käypä vilkaisee se Utsjoen sukka-äänestys ja nähdään sitten taas seuraavalla kerralla. Heippa! Hei, minä olen Maarit ja olen nyt täällä Boutique Frillalla Oulussa. Eli Kirkkokatu 2 löytyy tämä ihastuttava kivijalkamyymälä ja myös verkkokauppa boutiquefrilla.fi löytyvät samat tuotteet. Halusin teille esitellä nyt tämän pellapontson, eli pellavapontso, joka on ommeltu 100% pellavakankaasta. Myös kangas on ostettu suomalaisesta yrityksestä ja tämän suunnittelu ja ompelu on täysin 100% kotimaista työtä. Tätähän voi pitää 2 eri tyylillä, eli näin poikittain, jolloin tämä sauma tulee tänne selkäpuolelle. Ja frilla kulkee tässä toisella sopivasti tuomaan siihen semmoista prinsessamaista ihastuttavaa lookia. Sitten tätä voi pitää myös tällainen toiseen suuntaan kolmiomaisesti, jolloin se asettuu tähän eteen ja taakse ja tässä tulee tällainen vesiputousmainen pääntie ja se näyttää silloin tältä. Ja se frilla kulkee täällä toisella reunalla. Tätä löytyy 4 eri värissä, eli tämä tämmönen kreiken sävyinen, pellavamainen sävy. Sitten on vaaleasininen, klassinen tummasininen tai ihan täysin puhtaan valkoinen, aina tyylikäs. Ja tämä sopii ihanasti kaikkien kesämekkojen kanssa, kesäjuhliin tai vaikka kauppareissulle vähän suojaa tuomaan. Ja kesähän tulee pian, niin käypäs katsomassa sieltä Boutique Frillan sivuilta tai tule tänne kivijalkamyymälään tutustumaan, niin katsotaan mikä väri olisi sulle sopiva. Tervetuloa!